Höpsö. Tää yksi. Vati. Niin täällä vitsi. No niin. Nyt sä pääset sit maalaan niillä sun vesiväreilläs vihdoinkin. Lavaan äidin lahja. No lavaa nyt äidin lahja. Kiva. No oho. Siinä on sun lahjat. Ja seuraava. Mitä? Kasvoit saa olla yhden. Niin. Se on aika huge. Toi on vielä hugeempi toi. Eikö sulla nyt ole Liisa mukana vai? Häh? Mä haluun sen. No et sä nyt tänään saa sitä.